Hei, minä olen Niina Viit, Myllylahden kustannuspäällikkö ja tässä mun vierellä istuu Suvi-Tuulia Taponen, meidän tulevan syksyn eli syksyn 2024 esikoisdekkaristi. Tällä videolla me keskustellaan vähän siitä, että miten se käsikirjoitus, joka meille saapuu, niin lopulta päätyy valmiiksi kirjaksi ja kansien väliin. Vielä kerran Suvi-Tuulia, lämpimästi tervetuloa Myllylahden kirjailijaksi. Kiitos paljon Niina. On tosi siistiä istua tässä sun vieressä. Ei ole ollut helppo eikä lyhyt matka kirjailijaksi, niin ei kyllä voi melkein uskoa sitä, että istuu tässä. Joo, tosiaan sun käsikirjoitus saapui meille tuossa keväällä 2023, eli semmoinen reilu vuosi sitten. Ja siinä vaiheessa, kun se napsahti mun sähköpostiin, niin sulla oli tosi mielenkiintoinen saate mukana. Eli sä kerroit siinä, että sä kerrot siinä esimerkiksi omastakin tiestäsi äitiydeksi. Sä ammennat siitä, miten sä olet kokenut sen äidiksi tulemisen ja äitiyden. Sitten ihmissuhteet oli selkeästi esillä ja totta kai myös sitten tämä perinteinen rikos ja sen ratkaisu. Ja sulla oli vielä valikoitunut rikokseksi sellainen, joka ei ole todellakaan kovin tyypillinen dekkarimaailmassa. Sanoisin, että rohkea valinta. Puhutaan siitä sitten vielä myöhemmin vähän tarkemmin. Sitten kuitenkin tässä sun käsikirjoitus niin ei ollut niin sanotusti ihan vielä valmis paketti. Eli siinähän oli tosi paljon tämmöisiä rakenteellisia juttuja ja semmoista suorastaan sekavuutta, varsinkin siinä alkupuolella ja oikeastaan kautta käsikirjoituksen, ihan näin voin suoraan sanoa, kyllä, tiedät mä tiedän. Itsekin, kyllä. Eli kaikki ei tosiaan mene aina niin kuin Strömsössä, että se on niin kuin kertaheitolla pakettiin. Mutta se ensinnäkin tietysti se saate, jossa sä nostit esille jotenkin sellaisia asioita, jotka kolahti. Ja sitten se, että siinä tekstistä näkyy kuitenkin se semmoinen ydin, se mikä siinä on tärkeintä, ja tiesi, että kun sitä lähtee kirkastamaan, niin siinä on kaikenlaisia mahdollisuuksia. Niin siitä tosiaan lähdettiin sitten siinä määrin yhteistyöhön, että juteltiin käsikirjoituksesta tarkemmin, ja mä kerroin sulle vähän ajatuksia ja kehitysehdotuksia. Miltä se tuntui ja miltä se ensimmäinen editointikierros sitten alkoi näyttää? No kyllähän se, että sai kustantamolta positiivisen palautteen, että tämä kiinnostaa, se tuntui ihan mahtavalta. Mä sain useamman hylkäyksen, eli tiesin jo siinä vaiheessa, kun mä lähetin käsikirjoituksen, että se ei ole valmis. Eli se ei ollut mulle mikään yllätys, että siitä tulee huomioita. Mä lähetin sen siinä vaiheessa, kun mä tunsin, että mä en enää itse tiedä, miten mä saan tästä paremman. Joo, se on just se oikea hetki. Joo, mä olin naputellut sitä ja kirjoittanut sitä 6 vuotta ja saanut niin kuin tukea esilukijoilta, kursseilta ja muuta, mutta mä silti tunsin, että nyt tää on siinä pisteessä, kun mä pääsen tähän itse. Ja sitten onneksi mä olin saanut vinkin siitä, että saatteeseen kannattaa panostaa. Kaikki sun kommentit, mitä mä sain, niistä oli helppo olla samaa mieltä. Osa niistä oli haastaviakin, niin kuin sä kuvasit siihen käsikirjoitukseen, vaati vielä paljon työtä. Ja kuitenkin tavallaan mä olin ajatellut, että se on ehkä valmiskin. Mä olin silloin siinä kesänä kotona meidän vauvan kanssa. Hän oli alle 6 kuukautta, eli periaatteessa mulla oli hyvinkin aikaa. Periaatteessa. Kyllä. Mutta sitten käytännössä se oli vähän haastavaa. Päikkäriaikoina sain kirjoitettua, mun motivaatio oli tosi kova. Mä ajattelin, nyt me ollaan kuitenkin niin kuin loppumetreillä. Tämä oli mulla haave ollut jo vuosia, kun mulla nyt kustantamo kuitenkin tukena tässä. Sitten mun niin kuin puolison ja myös Anopin avulla löytyi kirjoitusaikaa ja sain sitten niitä kommentteja muokattua. Oliko muuten miten haastavaa sanoit just päikkäriaika ja tälleen, kun tietää, että sitä ei ikinä tiedä milloin vauva herää, niin oliko sulle, siitä tuliko haasteita, että sä et pystynyt välttämättä keskittyä tuntikausia kerralla, koska nämä oli kuitenkin isoja asioita, joita sä jouduit työstämään? No, sinänsä mä en muista, että toi olisi ollut niin haaste. Mulla on ehkä hyvinkin systemaattiset työtavat johtuen mun työtaustasta. Mä olin palastellut ne kommentit niin kuin erilaisiin kysymyksiin. Mulla oli ihan sellainen työstölista, että tässä on tämä kommentti, mitä mä siihen työstän. Ja mä jo kirjoittaessa, koska mä oon tehnyt tätä työn ja lapsenhoidon ja monen muun asian ohella, mä oon tottunut siihen, että jos mä saan puolikin sivua eteenpäin, saa yhdenkin kommentin tehtyä, niin se kaikki on niin kuin kotiin päin. Joo. No sittenhän tässä kävi näin, että sä lähetit meille uuden version ja sehän oli tosi paljon mennyt eteenpäin.
siellä oli kuitenkin edelleen oli sitten niin kuin jonkinnäköisiä ongelmia, erityisesti tässä rikoksessa, sen kuvauksessa. Eli sanotaan, että siellä motiivit ja alibit oli vähän niin kuin hataralla pohjalla ja ihan kaikki rikostutkintaan liittyvä. Eli vaikka sulla ei ole tämmöinen perinteinen poliisiromaani, jossa vain käytännössä siis keskitytään siihen, että on rikos, ratkaistaan se, vaan siellä on tosi paljon näitä syvempiä teemoja, mennään hyvin syvälle näihin henkilöihin myös, niin totta kai siinä on oleellista kuitenkin, että se pitää olla uskottava. Näin olisi voinut tapahtua. Lukija pääsee miettimään, että kuka sen olisi tehnyt, ja sitten kun se selviää, niin se on niin kuin semmoinen, että ahaa, juurikin näin. Että lukija ei joudu keskittymään siellä mihinkään semmoisiin, että voisiko tämä nyt olla tosiaankin noin, vai onko tässä jotakin hataraa. Eli siinä vaiheessa tosiaan niin suuri tahtotila oli ollut, että yhdessä päädytään sitten jo seuraavan kevään julkaisuohjelmaan ja päästään tekemään kustannussopimus, mutta siinä oli vielä sen verran työtä, että jouduttiin toteamaan, että otetaan aika lisä ja tehdään vielä siihen se toinen iso kommentointi tai työstökierros. Miltä se tuntui, kun se ei ollutkaan sitten vielä se kertaheitolla valmis? Joo, kyllähän se aluksi oli iso pettymys, koska oli itsekin ladannut siihen, että nyt mä tämän kesän sprinttaan ja työstän ja sitten ehkä kesän lopuksi olisi jopa kustannussopimus kädessä. Mutta tosi nopeasti, musta tuntuu, että ehkä jopa samana päivänä, niin mä olinkin vaan, että jes, mä sain toisen mahdollisuuden. Koska ymmärrän, että siinä vaiheessa olisi voinut myös käydä niin, että oltaisiin todettu, että hei, että nyt tästä ei tullut tarpeeksi. Aivan, joo. Niin kyllä se nopeasti muuttui siihen, että melkein niin kuin voimaannuin siitä, että kyllä mä melkein sain tämän maaliin ja nyt mulla on, sanoit, tosi hyvät ja selkeät palautteet. Mulle ei jäänyt kuitenkaan yhtään epäselväksi se, että mitä mun pitää tähän tehdä. Joo. Mä itsekin. Ja kyllä mä tunnistin, että se rikos, mä olin ehkä ajatellut aikaisemmin, että se rikos voi kulkea vähän niin kuin siinä taustalla, ei ehkä tarviikaan kertoa siitä niin tarkasti. Ja sittenhän siinä kävi niin, että kun mä aloin käymään niitä sun kommentteja läpi ja käymään läpi sitä rikoksen logiikkaa, niin kyllä siinä tuli sellainen hetki, että mä ajattelin, että ei hitto, että voiko tällaista rikosta toteuttaa näin, kun mä oon kirjoittanut. Ja se oli kyllä, mulla meni pari iltaa, muistan, mä istuin Torkkelimäellä yhdessä puistossa, vauva nukkusin vaunuissa ja mulla oli paperi ja kynä ja mä kirjoitin ja mua alkoi vähän hikoiluttaa. Onneksi mun hyvin looginen insinööripuoliso tuli tässä avuksi. Hän sitten me googlailtiin ja pohdittiin pari iltaa ja sitten me saatiin palaset kohdalleen. Tässä vaiheessa myös se oli tosi hyvä, todettiin, että hyvä ottaa ihan uusia esilukijoita, jotka ei lukenut ollenkaan tätä. Sain ihan korvaamatonta apua heiltä. Mä tein aika nopeasti ja siinä mä tein rohkeammin myös isompia muutoksia aika lyhyessä ajassa. Jonka jälkeen sit mä muistan, että tuli hetkeksi sellainen olo, että tunnistaks mä enää mun omaa tarinaa ja kirjaa. Onneksi mun nämä esilukijat oli, he sanoivat, että kyllä tämä tunnistaa, tämä on edelleen nämä samat teemat ja muut. Ja kyllähän mä nyt itsekin olen nyt ihan todella ylpeä siitä, minkälainen Illuusionsarjasta tuli. Joo. Toi on erittäin hyvä että sä otit uudet esilukijat, koska siinä itsehän tulee omalle tekstille hyvin helposti sokeeksi. Ei enää näe tiettyjä loogisuusjuttuja, eikä esimerkiksi sitä, että miten se tarina koukuttaa, miten jännite säilyy, tuleeko yllätyksenä sopivasti joitain asioita. Eli silloin, kun sulla oli ihan uudet, niin se on varmasti tosiaan antanut sitä uskoa, että heitä toimii tällaisena. Ja tosiaan se käsikirjoitus muuttui hyvin paljon siitä, eli sulla oli se ajatus, se ydinajatus, tunnelma, henkilöt, ne kaikki sulla oli valmiina ja ne kaikki jatko matkaansa niin kuin ihan kansien välin asti. Mutta sitten se semmoiset niin kuin tietynlaiset tarinanlinjat ja niiden niin kuin kokoaminen ja rakenne niin oli se, mikä vaati sitten tosiaan aika paljon työtä. Ja se työ kannatti. Eli nythän meillä on ihan loistava kirja sitten ilmestymässä tuossa hyvin pian syksyllä. Eli oli ilmestynytkin siinä vaiheessa, kun sinä siellä tätä katsot. Vielä ei ole meillä käsissä. Vielä ei ole käsissä, mutta pian se on käsissä, kyllä. Eli siihen tosiaan tuli, että sä sait sen tunnelman säilymään, syvät henkilöhahmot pysymään sellaisina kuin he ovat, että he puhuttelevat lukijaa ja menevät ihon alle. Ja sitten siinä on tosiaan ne loputkin palikat nyt kohdallaan. Jos puhutaan vähän tästä, mistä Illuusionsarja tosiaan kertoo, sen teemoista ja muista, niin se on tosiaan tosi kiehtovaa, miten sä kuvaat siinä henkilöitä. Ja erityisesti toki nämä sulla on siinä mukana
poliisit, jotka on vahvoja henkilöitä. Heillä on se oma elämänsä siellä. He ei ole vain rikoksen ratkaisijoita, vaan he ovat paljon enemmän. Ja sitten sä seuraat myös sitä, että mitä se rikos vaikuttaa henkilöihin, jotka tavalla tai toisella liittyy siihen. Ja ne ei ole niin mustavalkoisia, että pahat on pahoja ja hyvät on hyviä, vaan tässä niin kuin mennään monella eri, niin kuin sanotaan, sävyalueella. Ja tämä antaa paljon lukijoille mietittävää. Ja tosiaan tämä äitiys ja sen kokeminen on sulla tässä se kantava teema. Ja toinen henkilöistä, eli naispoliisi, niin hänhän on tässä taaperon etävanhempi, mikä ei ole mikään kauhean tyypillinen kuvio toki. Ja se, että miten hän sitä ajattelee, miten kokee, niin sä oot tuonut siihen tosi hienoja tunnelmia, hienoja ajatuksia, sitä niin kuin, tavallaan hänen valintansa niin kuin, miettimistä, että mikä hänelle on tärkeää ja näin poispäin. Ja sitten toisaalta sua kirjassa kuolee pieni lapsi. Täytyy kysyä, että miten sä niinku uskalsit, siis aikanaan, se on 6 vuotta sitten, vai mitä siinä onkaan, kun sä oot lähtenyt tätä tekemään, niin miten sä uskalsit tarttua näinkin ravisuttavaan rikokseen tai tapahtumaan? Hyvä kysymys. Oikeastaan tuntuu, että enemmänkin tämä tapahtuma ja erityisesti tämä aihe, äitiys, se tarttui muhun. Toki, mutta se miten tämä lähti, mulla on aina ollut hyvin vilkas mielikuvitus. Tämä lähti, mä olin työväenopiston kirjoituskurssilla, mä sain kotitehtävän ja siitä aika spontaanisti tämä alkukohtaus, jossa lapsi menehtyy, tuli mukaan. Ja sitten tämä tarina tosiaan eli mun mukana 6 vuotta, joihin mahtuu nyt jo päättyneitä ihmissuhteita, kohtaamisia ja myös sitä pohdintaa, että toive tulla äidiksi ja miten elämä tulee sitten muuttumaan ja miten minun kohdallani se perhe-elämä sitten muotoutuu. Ja uskon, että se kaikki näkyy tässä kansien välissä. Kyllä sitten kun mä pienen vauvan kanssa editoin tätä kirjaa, niin kyllä siinä tuli ihan sellaisia hetkiä, mietin, että ei hemmetti, että miksi mä kirjoitin kirjan, missä lapsi kuolee. Aivan. Se tuntui siltä, ja muista mä ajattelinkin ihan, että haluanko mä niin kuin kertoa tällaisesta kirjasta ja seisoa sen takana, jossa lapsi kuolee, kun se siinä herkkyystilassa väsyneenä ja hormoneissa tuntuu niin hirvittävältä aiheelta. Mutta jo silloin mä mietin, että tämä on sellainen tarina, mikä mun mielestä piti kertoa ja pitää kertoa. Mutta sen takia Illuusion särössä ei kuvata mitään lapsiin kohdistuvaa väkivaltaa tai muuta. Eli kuulostaa ehkä oudolta, mä ajattelin, että siinä vaan kuolee lapsi. Joo. Se ei kerro siitä, vaan kertoo tästä äitiydestä. Aivan, joo. Tosiaan lukijoillekin tiedoksi, niin kuin, että tämä ei se mitään sellaista itsetarkoituksellista, että halutaan sokerata, vaan hyvin kaukana siitä. Että se on vain yksi tapahtuma, josta käynnistyy paljon. Siellä käynnistyy ne ihmisten elämän perkaamiset niin sanotusti. Että tätä ei ole tosiaankaan, niin kuin, tässä ei käsitellä asioita mitenkään muuten kuin sen verran, että se niin kuin antaa sitten sen jatkon siihen itse kirjan sisällölle. Sä tietääkseni luet paljon dekkareita itse. Kyllä. Ja olet niiden suurkuluttaja, ja sehän aina näkyy, eli jos lukee paljon dekkareita, se näkyy siinä tekstissä. Eli yleensä se kirjoittaa paljon, mutta myös lukee paljon on se, joka antaa pohjaa siihen, että pääsee itse luomaan oman näköisen dekkarin, jossa palaset asettuu kohdalleen. Mitä sä sanoisit, jos sä mietit tätä niin kuin dekkariläjää, jonka sä olet lukenut vuosien aikana, joka on varmasti jotakin ihan mieletöntä, niin miten sun mielestä Illuusion särö sitten eroaa muusta tuotannosta vai eroako? Ja tarvitseeko erota? No ei varmasti eroa kaikista. ei enää ole mahdollista, eikä myös tarpeen kirjoittaa uniikkia dekkaria. Mä en usko, että se olisi hyvä. Mutta Illuusion särössä, niin kuin me ollaan juteltu, niin nämä ihmiset on kaikista tärkeintä. Illuusion särössä tapahtuu rikos, mutta se ei kerro rikoksesta. Enkä sanoisi, että päätarina linja on myöskään rikoksen selvittäminen, vaikka rikos loogisesti selviääkin. Ja se kertoo näistä ihmisistä. Minulla on ollut kaikista tärkeintä luoda sellaiset realistiset ihmishahmot, jotka
on ihan mustakin on tuntunut, että ne on mun kavereita. Joo. Ne elää samantyyppistä elämää samassa ympäristössä kuin mä itse. Ja ennen kaikkea on sellaisia ihmisiä, heillä on osin elämä, työelämä ja omakin elämä hallussa, ja sitten osin he vähän hapuilee. Niin kuin mä ajattelen, että me kaikki oikeastaan tehdään. No niinhän me kaikki varmasti tehdään omalla tavallamme. Tuliko joku näistä henkilöhahmoista sulle kaikkein läheisimmäksi? Kyllä se on tämä Juha, tämä mieshenkilö. Mulla on nämä 2 päähenkilöä, Juha ja Paula. Mä huomannut, että mun esilukijat, he usein rakastuu Paulaan. Mm-hmm. Se on useimpien suosikki. Itse asiassa kun mä aloin kirjoittaa tätä kirjaa, niin Paula oli paljon pienemmässä roolissa. Ja Juha on ollut se, niin kuin, kenen kanssa mä oon tätä matkaa pisimpään käynyt. Sitten Paula on sieltä noussut myös keskeiseksi. Joo. Mä tykkäsin tosi paljon molemmista. Ja kaikista muista henkilöhahmoista. He kyllä jäävät mieleen. Mutta hei, me jäädään varmaan odottamaan nyt sitten, että kirja tosiaan tupsahtaa painosta. Ja mitä sä haluaisit sanoa sinne lukijoille, jotka tätä katsovat joko tässä ennen tai kenties jo luettuaan kirjan? Jännittävää kirjasyksyä. Toivottavasti nautitte Illuusion säröstä ja muista hyvistä dekkareista.